voit rentoutua ja nauttia matkasta. Tilaa voit vielä tarjolla. Kyllä on pullella pojalla hyvä olla, kun se on vähän kaljaa ja makkara. Tuottaa vähän haltuun tätä kaupunkia tässä alkuun puheenjohtajalla. Jotenkin ihan puskista tultiin suoraan lennolta tähän Cityin, niin ei niinku saa yhtään irti. Niin Berglagerillähän se lähtee irti. Me suunnattiin ensin tänne Prahan vanhan kaupungin aukiolle ja täältä löytyy itse asiassa yksi kuuluisimmista nähtävyyksistä, toi astronominen kello, mutta käydään sitä purkkaa vähän myöhemmin. Ensinhän tänne on pakko suunnata maistelemaan herkkuja, noita avotuloilla kypsennettyjä kinkkuja ja makkaroita, ne on ihan superhyviä. Siihenpä jäi nähtävyyksien kahteleminen pullella pojalla, kun nekin makkarakioskin. Siinä lähtee hakemaan torimakkara. Oho! Vittu on ainakin rasvaa. Oi vitsi. Onpa aika hyvä. Tuossa on niinku tommonen rakenne pikkusen krossatumpi. Meillä Suomessa on niinku se makkarakulttuuri semmoista, se vetää niin tiukaksi massa ja niin perkeleesti vettä sinne sekaan, että ei sitä erota, onko sillä kana vai sikaa sillä makkarassa, mutta tässä on kyllä drivea. Hyvä tulistus, pirusti rasvaa, isoja lihanpaloja, ehkä vähän semmonen chorizo makumaailma. Perkele. Kuuma viini. Raha yksi kovimmista jutuista myös. Tää kun glögiä vetäis, mutta aika paljon parempi eväs. Jatku! Aika normaali prahalainen tsekkiläinen katukeittiö. Kaikkien nähtäville ja pyörii avotuloilla tuosta kinkkua ja makkaraa ja lättyä ja pissejä siitä mukaan. On meillä vähän kehittämistä. Ollaan täällä Luksuskadulla Pariskaa. Täällä on kussia ja pittasenluissia ja hermestä ja Verrysenburgeria ja orollet ja filippepatikit ja pelit ja penssit. Tuntuu, että on painetta tilillä, niin ei oo kyllä pitkä kun tässä pyörättää, niin sen takia me tästä nyt lähdetäänkin vittuun jo aika äkkiä. Mutta mahdollisuuksia myös shoppailu, jos shoppailu tulee budikka. Me tultiin lounaalle tällaiseen hyvin perinteiseen tsekkiläiseen ravintolaan. Tässä oli aika kiva, kun nämä annokset viimeisteltiin ihan tässä meidän pöydän vieressä. Tänne kyllä kannattaa tulla lounaalle, jos haluaa päästä kiinni tällaiseen perinteikkäämpään tsekkiläiseen ruokakulttuuriin. Täällä oli ihan todella hyvät ruuat. Niko otti peuraa ja mä söin ihan älyttömän hyvää konfattua ankkaa. Lämmin suositus kyllä tälle paikalle. Me majoituttiin hotelli Juliuksessa ihan vanhan kaupungin ytimessä. Tää sijainti oli ihan erittäin hyvä. Meillä oli valittu tällainen sviitti, joka oli mun mielestä tosi kaunis ja tyylikäs. Tässä oli myös täysin perusteltu keittiö, jos haluaa kokkailla. Meillä ei tullut kyllä koetettua keittiöä tällä reissulla, mutta mahdollisuus olisi myös siihen. Dinneripaikka oli myös tämmönen aika perinteikäs, mutta enemmän kalapainotteinen ravintola. Erityismaininta mun superhyvästä tonnikalasta. Tää sijaitsee vanhassa kaupungissa Tulliaukiolla. Ensimmäinen aamu Prahassa. Ollaan ruvettu ottaa noita hotelleita nykyään ilman aamupalaa. Se on monta kertaa joku 20-30 € per henki. Mikä se todellinen tarve siellä on, niin se on 2 kananmunaa ja vähän leipää ja kahvia ja näin. Sen sijaan vaihtoehtoisesti pystyy vähän lähteä etsiä näitä erilaisimpia, ehkä trendikköitä tai klassisempia kahviloita kohteesta, missä nyt ikinä ollaankaan. Nyt tultiin tämmöiseen Crystal Gardens-nimisen paikkaan ihan hotellin vierestä. TripAdvisoria kolusi aamulla, mutta ei sieltä oikein jäänyt kättä pidempään taskuun, niin löytyi sitten tämmönen. Katsotaan miten tää
lähtee tää päivä tästä käyntiin. Toivottavasti viihdytte matkassa. Reku nautittu, 15 €, otettiin vielä croissantit tuohon kylkeen. Heti semmonen 40 säästö tähän aamuun, tuntuu hyvälle. Mut joo, päivän agenda, lähdetään vähän kikkaalle vanhaa kaupunkia silleen pintapäällisesti. Vedetään sitä Seletnan katua, sen Monarki kulkee aina kruunattavaksi. Ja siitä sitten tuohon Pariska, olikohan nimeltään katu, joka täyttää niinku luksusliikkeitä ja vähän tämmönen niinku yleellinen katu oli muistaakseni näin sitä noteerattu. Siitä mennään sitten juutalaiskoulut, kortteliin, kautta Kaarlen sillalle. Käydään kattoo minkälaisen sillan se Kaarle on pykässyt. Sen jälkeen varmaan vähän semmoista bubiin tutustumista se Pekello ole myös siihen sen verran, että se on ohjelmassa siinä ja sitten joku dinu-paikka pitää etsiä kanssa. Ei ole nyt oikein ollut efforttia ehtiä sitä tänään. Keskittynyt enemmän tuohon historiaan. Ei mitään, näillä mennään. Leena, Selette Teiloneela, kun semmonen se katu oli, niin tätä pitkä ne monarkit aina painaa niin kruunattavaksi tuohon astronomisen kellotaulun alle. Todennäköisesti. Tossa on kaikkea niinku näkee missä on kuu ja missä on aurinko ja sit siinä on 4 miehen tai 4 patsasta, jotka kuvaa niinku aikassa semmosia jotain uhkakuvia tai muuta, niin mä en vittu tiedä mitä ne on, mutta siistejä paikkoja. Let's see. Astronominen kello on varmaan yksi Prahan tunnetuimmista nähtävyyksistä. Tämä sijaitsee myöskin vanhassa kaupungissa ja tämä on myös yksi maailman vanhimmista astronomisista kelloista. Ollaan saanut tämmösen Urgeldin aukiolle. Tää toimi joskus 1400-luvulla tämmösen tulliaukiona, eli tossa on vanha kaupungin niinku toriaukio, missä käytiin niinku kauppaa. Ja sit tässä on ollut se kauppiaiden niin sanottu tulliasema. Ne on todennäköisesti joutunut maksamaan tai veroa tai tullia, kun ne on tullut tänne myymään. Mitä nyt kukaan on ikinä myynyt. Eli oltiin itse asiassa safkaamassa tuossa aukio yhdessä raflassa, niin kyllä tällä semmonen goottilaisuus vai körttiläisyys vai mikähän se on, niin tuoksuu aika kivasti. Nättiä paikka. No niin, ja tämä meni yllättäen makkarajonolle. Joo, juutalaiskorttelin läpi nyt selvittiin tänne, käytiin samalla kuin Synagran museossa. Jää vähän semmonen paskavibaa siinä, tai siis aika karua meininkiä, mutta ei se mitään, iloisempiin asioihin. Parimman ravintoloita, mutta takana Kaarlen silta. Tässä kohtaa tää kaupunki jakautuu niinku kahteen osaan ja periaatteessa tuo reitti päättyy nyt tähän, mitä tänään oltiin kävelemässä. Ja illan dinu-paikkakin on löytynyt siitä lisää sitten lähempänä. Me tultiin nyt tällaiseen robottibaariin. Katsotaan vähän erikoinen. Aha, tässä on sitten niinku... Ei saatana kyllä... Kovilla panoksilla kyllä pelataan. Onko jytyä? On joo. Pitäisikö tässä ottaa joku tuo kuulostaa kyllä niin hirveelle, että otetaanko tommonen. Lähdetään Mojitolan liikkeelle. Niin lähtee lounaalle, mutta löytyikin tämmönen robottipaari tosiaan tästä, niin tulee vähän tyyppiä. Kyllä tästä puuttuu ehkä vähän semmonen Karibian tatsi tästä ringistä.
Eli tässä voidaan todeta, että robotilla ei voida tehdä artisanituotteita. En mä tiedä, aika tiukka kyllä. Mutta siis hyvä idea, konsepti, hyvä kokemus. Kertakokemuksena hyvä. Tätä kaupunkia on kyllä mukava kierrellä jalkaisin ympäriinsä. Me käytiin vähän käppäille tällaisella puistoalueella ja tutustui tuohon Kaarlensillan alueeseen. Maybe I was blind, known you forever while I tried to find someone that could be. Robotti on robotti, mutta sitten artesanituotteissa. Sinähän se on tiivistetty. Lähdetään katsomaan minkälaisia settejä Uugusta Tuut tarjoaa. Vaimo otti crafti siideri. Hyvä. Toimiiko? Joo, siis on oikeesti hyvä. Onko hapa? On hapan, ei yhtään edes makkeen, vaikka se oli niinku, mikä se oli? Semi-dry, ne. Semi-dry. Hyvä. Tilataanko toinen? Oliko meidän perheessä on vain yksi joka juopi olutta, niin otin tämmösen latterin, sämpärin, miksi tätä sanotaankaan. Siellä on vähän laakeria, tummaa laakeria. En tiedä, aika villi joku smoothie, neipastolti, ipaa. On kyllä hyvä, ei ole robotin tekemä. Kohta ruuat ja maistellaan niitä. Ja yksi tämmönen kyllä riittää niinku tähän lounalle minun mielestä. Ihan hyvin. Kyllä on pullella pojalla hyvä olla, kun saa vähän kaljaa ja makkaraa. Uugusta Tuut. Aika hyvä panimo-ravintola. Täällä ehkä vähän hälinä sivussa, vaikeampi ehkä löytää. En olisi löytänyt tätäkään paikkaa ilman ystävän suositusta. On ehdottoman toimiva juttu. Nyt lähdetään vähän ehkä zoppaa ja sitten valmistautumaan iltadinneriin. Luvassa Benjamin. Se on kova paikka. Pienen luottokorttisäädön jälkeen saatiin pöytä sinne, mutta siitä lisää myöhemmin. Nyt nautin. Tää ravintola Benjaminin dinnerikokemus oli ihan mieletön. Tää on tällainen tosi pieni ja intensiivinen ravintola. Tässä on vain yksi hevosenkengän muotoinen pöytä, jossa on 10 asiakaspaikkaa. Täällä tarjoillaan 1-8 ruokalajin illallista aina vain yhdessä kattauksessa päivässään kello 19. Tää oli kyllä ihan täydellinen kokemus ja asiakaspalvelu totta kai ihan siis loistavaa, ihan huippuluokkaa. Ja kaikki ruoat oli todella täydellisiä. Huomenta. No niin, sitä eilen pärätettiin ottaa tuonne pitempi dinneri. Ravintolassa nimellä Benjamin, 10-paikkainen mestarin signature-paikka. Oli kyllä kiva kokemus. Ruokatuote oli hyvä, oli tosi hyvä. Pari semmoista perusjarrua siellä menussa, mutta niitä on aina aika vaikea saada semmoista ihan täysin ehjää, että se sopis kaikille, mutta huippujuttu. Ja viiniparituskin osui ihan hyvin vissiinkin. Sen verran painaa vielä tässä aamusta tää homma, mutta aina sitten nyt toetaan, niin jos ajatus lähtee kahtelemaan vähän ehkä museohommia jotakin ja joku ooppera tai ton tyylinen kiinnostais kans, kun ei oo koskaan käyty. En tajua niinku oopperasta eikä taiteesta niinku yhtään mitään, eikä oikeastaan edes kiinnostaa, mutta
kokemuksena se on kiva katsoa. Ei mitään, katsotaan mitä prahaa tuo tänään tullessaan. Pysykää kanavalla. Tässä meidän hotellissa oli tosi kaunis tää aamupalaravintola. Aivan ihana tunnelma ja niin paljon tuoreita kukkia ja kaikkea ihanaa, että tätä olisi voinut vaan ihailla tätä paikkaa. Ja siis ruuatkin oli kyllä todella hyviä. Täällä oli monenlaista tarjolla, kaikki oli kauniisti esillä ja totta kai täälläkin oli palvelu ihan huippuluokkaa. Tänne kannattaa tulla aamupalalle, vaikkei majoituskaan tässä hotellissa. Tää oli kyllä suosittelemisen arvoinen. Ei sitä nyt vielä löytynytkään. Tää oli autotalli. Joo, siis Niko ei usko, että se ei ole missään autotalleissa, mutta mennään nyt silti kahtoon. Oliko? Eikä. Ei ollut. Ei ollut. Joo, oli Selfien museo kiinni tai ei ollut kiinni, vaan lopetettu. Löydettiin tämmönen eri mielenkiintoinen museo. Niin meistä voi päätellä, että se on erotiikasta. Käydään katsoa, että mitä siellä on periaatteessa survattu aikanaan. Seuraa välinen esittely. Siellä on tämmöstä paikallista lasitaidetta tarjolla. Vittu mitä vehkettä, herranjumala. Sitten on täällä vähän isompaa nälkkäys, voisi sanoa. Ja sitten on varmasti tämmösen niinku Vesianaliitellä olevia niin kikkeleitä. Ei vittu, mitä me tehdään täällä? Tässä on tämmönen analoginen juoksumatto. Tää kovemmin niinku... No tossa manuaali tää kovemmin läpyttelet juosta noissa lauvalla, niin sitä tiukemmin tuossa survoutuu. Oh my god, siis ihan järkyttävää. Aika kovia vehkeitä. Ihan järky. Täällä on osa vielä silleen tosissaan. Wow. Oli vähän kokemus. Mitä mieltä seksimuseosta? Joo, olihan se aika villi, mutta en tiedä, että ihan hyvä huumoripläjäys saa tähän aamuun kyllä. Että varmaan joka niinku aiheeseen on silleen viikiintynyt muun muassa kuntopyöräilyn muodossa tai juoksumatto tyyppisesti, niin varmaan ihan paljon antavakin, mutta itse se oli lähinnä semmoinen, etenkin se 80-luvun pornovideolle aika eihän sitä tule vomittua sitä hyvä kokemus, kannattaa kyllä pistää. Joo, ilman muuta siis hauska kokemus. Aika erikoinen. Kannattaa käydä. Punaa ja viina. Very good. Okay, take out, thank you so much. Thank you. Anna mä haista. Haista vaan. Ei, tuoksu ei oo kyllä kauhean hyvä. Vähän karu. Jyty. Tääkä hunaja viina, just vähän tuntuu. Niin 14% siinä luki, mutta tuoksuu kyllä vähän. Kyllä menee jos ei on muuta tarjolla. Ihan kauheeta. Aika heikko. Hyi helvetti. Eiköhän se... Jes. Nyt on lelut leikitty. Käydään vähän Bisse-museossa kattelee, että mikä meininki täällä on. Pilsner Urquell on minun ymmärtääkseni kai isoin Bissen tuottaja täällä Tsekeissä, mutta katsot. Joo, nyt ollaan tämmössä siilossa. Tavallaan tää lämpötila ja kosteus on tehty sen mukaan, missä ne on maltaat ilmeisesti aromisoituu. Ja sit seuraavaksi mennään todennäköisesti mennäänkin tuohon Goldin puolelle, eli kaljaa kylmää. En tiedä se enemmän. Bissimuseo ohi. Tultiin tänne Kaljahalliin
museon päätteeksi sai Coilsella tämmösen niinku maistelumenyyn tähän heidän tuotteista. Pilsnerin valmistelustaan tässä oli kyse. Ja tosiaan oli vaikuttava museo. Älyttömän hyvin toteutettu. Kuulokkeet päässä englannin kielellä. Sitten oli semmonen tasting room vielä siellä, missä käytiin vähän juomatapoja läpi. Ja siinä nyt sattui semmonen käämelys, kun sillä vissi piti vähän niinku maistella, niin näitä aamuhikeen pisteli yköisellä niskaan se kalja ja sitten on vielä sen vaimonkin kalja perään. Ja sit se äijä kahtuvaa ja sit se vaan sanoo, are you from Finland? Ja sit no, this is what it is. Nyt hyvä juttu. Ja mitä? Seuraava museo. On kyllä maulu. Hyvä imu lähti aamusta päälle. Jes, museot käyty. Lähdettiin tommoseen ruokakeskittymään tonne Manifestiin. Tettiin Uberi tosta ja se on oikeastaan ainut järkevällä, tai ehkä ainut, mutta paras ja edukkaan liikkumisjärjestelmä täällä Prahassa. Ja ylipäätään muuallakin, se tosi joo, mutta jostain syystä täällä se toimii niinku ihan älyttömän hyvin. Se on minuuttia viiva 4 minuuttia, niin aina on kyyti. Ihan sama mistä tulee. Niin kuin eilenkin sitä Benjaminista, niin vaikka oltiin aika syrjässä, niin tuli kyllä. 2 minuuttia, niin se oli siinä. Joo. Ehkä se oli museo tältä osin. Museot oli siinä, mutta ihan mielenkiintoinen oli toi olutmuseo. Vaikka en oluesta dikkailekaan, niin se oli hauska kokemus. Joo, mulla sama. Oli hyvä. Kyllä kannattaa käydä. On, ja sitten onhan täällä oikeesti niin tosi paljon mahdollisuutta nähdä just taidetta ja sitten etenkin toi historia, uskollinen historia, niin on siihen mahdollisuuksia paljon, mutta niin ei nyt tässä kohtaa. Pureutaan, niin jääpi seuraavillekin reissulle jotakin. Jes, saavuttiin tämmöiseen Manifesto nimiseen ruokahalliin, eli niinku tämmönen street food halli. Tää on tossa toisella puolella jokea, tultiin vanhasta kaupungista Uberilla, maksoi 6 € ehkä. Täällä pitäisi olla vähän niinku joka genren tavaraa, niin käydään kattoo mikä meininki. Joo, niin kuin näkyy, niin täällä on niin tosi monen genre evästä. Löytyy pastaa, löytyy barbecueta, japania, takoja. Katos, paniluki on siellä. Pitäisikö se joo, pysytään asiassa. Sitten löytyy intialaista, kreikkalaista, grilliä. Lapsille nukeetti tommonen frittibaari. Mikä jäi vielä? Kiinalaista. Siis joku ehkä 15 eri tämmöstä street food pistettä rakennettu tämmöseen pressuhalliin. Tosi kustannuskepeesti. Safkahinta näyttäisi olevan aika edullinen. Tää onkin 4 € - 6 €. Otetaan tästä nyt joku platteri, vähän jokaista jotakin, tai ehkä ihan jokaista jotakin, mutta ainakin nyt timsumeja ja tässä burgeri pitää maistaa ja kulkuolut, sen tarvii vielä. Yes. Jepou. Ensimmäiset safkat tilattu. Aika hyvä konsepti. Tosiaan monta eri genre ravintolaa. Sitten tulee noin piipparit. Sä voit tilailla sieltä täältä. Piippari huutaa, kun on ruoka valmis. Käyt sen hakemassa. No okei, ei ole mikään uusi juttu, mutta se toimii koko alueella. Ja voit samaan pöytäryhmään ottaa erilaisia juttuja. Ja mekin tehtiin tämmönen niinku pien sampleri tähän. Otettiin dimsumi keitto. Sitten otettiin tommonen
taco mix. Näyttäisi olevan vähän kanaa ja härkkää ja vegeä ja mä tiedän, että tää voi olla varmaan possu. Joo, on. Sitten Tuo näyttää hyvälle. Burgeri. Tuo näyttää niin hyvälle. Joo, ja sit vielä tommonen grillattu beef saslik, eli nauta lihavarras käytännössä. Pitkä kalja, punaviini, lähdevesi. Eikä siinä kun alkaa nauttia. Kippis. Kippis. No niin, viimeinen ilta Prahassa. Lähdettiin etsimään iltadinu-paikkaa. Nyt ei oo kyllä mitään semmosia haaveita eikä suuria unelmia sen suhteen. Katsotaan minkälaista. Tai tarjolla on vaikka minkälaista, mutta minnekä mahutaan. Mennäänkö ihan chillisti burgerilla vai utastaanko joku AC-setti. Mutta tuolla oli aika hyvä semmonen riistan ravintola kuin Der. Bear. Der, no bear. Niin ei ehkä jaksa lähteä kävele, kun en tyksä soittaa, onko siellä pöytiä vapaana ja muuta. Sitä ehkä suosittelisin kyllä kanssa matkaille, mikäli tänne tulee ainakin. Lista ja setuppi näytti aika hyvältä. Joo, ei mitään. Katsotaan mihin sitä hurjat savolaiset tässä ihtinsä työntää. Löytyi dinu-paikka. Olikohan ravintolan nimi Goga? Kellotornin juurelta. Aika lista vaikuttaisi aika kalapainotteista. Lobstereita, ostereita. Jotenkin ei niihin nyt en oikein kiintynyt, mutta otettiin purrataan alkuun tomaattien kanssa ja tartaria ja roseviiniä. Pääruokana on tulossa kanadalaista turskaa ja sitten simpukoita pitkästä aikaa. Joo, vaan siksi kun tuli ottaa roseviinit, jotta simppu. Ei mitään, katsotaan minkälainen ilta tästä saadaan aikaiseksi. Voi olla, että se jää ihan tähän ravintolaan, mutta mulla on juuri auennut, eikä tiedä koskaan mihinkä savolaiset taas eksyy. Tässäkin riittää savolaista kyllä ihmeteltä vielä ihan tarpeeksi. Hyvää iltaa. Kippi. Tää ravintola osoittautui ihan sellaiseksi mukavan rennoksi paikaksi. Ruoka ei ollut ihan mitään sellaista niin kuin älyttömän hyvää. Siis kaikki kyllä maistuu, mutta ei mitään sellaista niin kuin mieleenpainuvaa tai erityistä. Mutta mukava illanviettopaikka, sellainen rento ja täällä tuntui olevan hyvä meininki kaikilla ja paljon oli kyllä porukka. Paljon jäi tässä vielä niin kuin näkemättä ja kokematta, mutta ehkä me ei olekaan semmosia niinku semmosia lomailijoita, että tarvitsee sitten kierrellä, tai ei ole niin meidän juttu sitten kierrellä kaikkea nähtävyyksiä ja jonotella sitten noihin National Museoihin ja muihin aina puoli päivää. Hienoja paikkoja varmasti, mutta ei ehkä ole semmonen niinku, ei ole koettu omaksi, että Niinpä. että paljonhan täällä on kulttuuria nähtävillä ja On. Ja museoita ja tässä on tosi mielenkiintoinen niinku historia, kun on erilaisia uskontoja ja vallanvaihtoja ynnä muuta, niin tuolla kaupungin alla on semmonen siis maalainen verkosto, missä on painettu kaljaa ja vietty vankeja ja piilouduttu ja näin, niin sinne tehdään myös semmosia retkiä. Ne olisi ollut mielenkiintoisia, mutta ne on jotenkin, ei sopinut nyt tähän. Sitten siellä on myös semmonen huone, minne on 1500-luvulla viety kaikki naiset vähän niin kuin aresti. Niin se syy on ollut niin miehille kiukuttelu. Vähän ajat muuttunut siitä. On pikkusen. Mut hyvä niin.
Kyllä, mutta Ehkä päätämme Prahaan tähän ja jatkamme kohti viimeinen seuraavaa. päivä meillä. Ai vitsi, niin onkin, mutta ei jumalauta, se on soppailupäivä. Buu. Joka päivä on ostoksille. Oli siellä rahaa enää. Saat tuolta omassa. Viimeinen aamu Prahassa. Tultiin tähän hotellin viereen tämmöiseen kahvilaan kuin Sicilia. Eki Beni, eli Egg Benedict, ja sit otin tommosen Hemenex oli nimeltä, eli joku tämmönen tsekkiläinen munapannu. Sillä on vähän kinkkua, nyt oleva sipulia, leipää ja kappukino pakollinen. Joo, täällä lasketaan viimeisen päivän matkakassa. Tätä vettää tiukille. Kolikoita myöten. Hetkinen, eli näistä tulee 130. Tonnin seteli. Joo. Elikkä näistä tulisi 2200. Eli Pärjätäänkö loppupäivä? 50 egeä. 50 €. Juu, ehkä. Ei taida. Vähän vaimo viinihampasta. Joo, tultiin tällaisen ostariin kuin Palladium. Tääkin oli tässä ihan hotellin nurkalla itse asiassa. Ei kaukana, siis tosi iso, 5 kerrosta. Täällä on kaikki tällaiset perusliikkeet. Löytyy Mangot, Lindexit ynnä muut perusbrändit ja Sephora meidän ostosille. Mä oon yrittänyt etsiä ukkeja, koska niitä ei Suomesta nyt saa kovin hyvin, mutta en löytänyt täältäkään. Ei oo koko ajan. Kaikki on finito, mutta jatketaan etsintää. Tultiin ostamaan Lukalle tuliaiset. Löytyi ihan superfät kengät täältä Footlockerilta, tommoset. On ja palloseuron väreillä. Niin, kupsin väreillä. Air Jordanit. Varmasti tykkää. Niko on tosi ärsyntynyt täällä vaatekaupoilla. Ei oo. Kiukkuilee vaan tuolla perässä. Haps. Tultiin tää kauppakeskus Palladiumin yläkertaan. Täällä on tämmönen food court. Ketjun paikat kaikki, Mäkkärit, Burger Kingit. Sitten on aasialaista, intialaista. Sitten sitä takana on tommonen sushi-linja, running sushi. Saat ottaa siitä niinku... Tässä syöt siitä sen verran kun syöt ja lautasten mukaan sitten todennäköisesti velotut. Ei jää nyt tonne, ollaan joskus syöty noita taikussa ja muualla, mutta ei ehkä välttämättä semmonen paikka missä me syö, mutta hirveästi tuntuu olevan kyllä jengiä. Tässä ainakin jos budjetti ei anna periksi, niin täältä ainakin halvalla pikamäiski. Joo, siis tässä on joku niinku... En tiedä, onko tuo vähän niinku munkkitaikineika. On varmaan. Sitten se sokeroijaa ja... Niin, kypstellään tossa liitoksella ja... jäätelötä väliin. No, thanks. Hot winea olisi tarjonnut. No, thanks. Oh, thanks. Tämmönen Semmonen sit tuli. munkkilälli. Aika hyvälle näyttää. Ihan sama mihinkä menet, niin näitä löytyy. On erilaisia kaasulla kypstettyjä, tai niinku kaasugrillä kypstettyjä, avotulikypstettyjä, sähköllä. Jotkut survoo semmoseen vittuun sapeliin ja mä pyöritty tommosessa seippässä noita ja kai tää on joku, tai ei kai vaan onkin joku paikallinen herkku. Kyllä, nyt loppu. Onko mukavaa jumittaa täällä? Ah. Porttikin tulee ihan kohta, sit pitää tosi nopeasti sykähtää sinne. Kovalla höngellä. Tiedättekö, kun on semmosia kahdenlaisia ihmisiä. Toiset tulee superajoissa kentälle, että ei varmasti myöhästy. Ja toiset tulee sille sopivasti, että just kerkii kävellä niin kuin kentän läpi ja koneeseen. Niin Niko on just se, jonka on pakko päästä joku 4 tuntia aikaisemmin kentälle, että ei varmasti myöhästy koneesta. Ja eihän niin aikaisin tiedä edes portteja eikä mitään, että täällä nyt istutaan ja odotetaan, että tietää edes lähtöportti, koska ollaan niin helvetin ajoissa.
Best. Mut eipä siinä. Täällä sitä istuskellaan ja odotellaan. Kentällä ollaan ja alkaa olemaan viimeistä tuliaisten aika. Viinaa ei nyt viiä. Sitä on nyt mahassa ihan tarpeeksi, vaikka ei kyllä edes oikeasti paljon turattu sen herkun kanssa. Vai mitä vaan? No niin. Vähän. Kyllä. Joo, ei mitään. Varmaan päätetään blogi tähän. Laitetaan kotoa vielä semmonen tiivistelmä, että tiivistelmä Prahasta. Hyvät jutut, huonot jutut. Ja vähän käydään läpi tätä meidän ensimmäistä matkablogivideoa, koska todennäköisesti tämä on tasoltaan aika heikko. Niin tästä on hyvä lähteä kehittämään. Mitä tarvitaan kalustoa ja muuta. Niin. Ei mitään. Heippa, kiitos kaikille. Yeah.